tilaisuuteen, jossa meillä on aiheena tänään tiedolla johtaminen. Ja raflaavasti meidän otsikko on tiedolla vai epätiedolla johtaminen työturvallisuudessa. Ja me käsitellään tästä aihealueesta sellaisia asioita, että miten rakennetaan organisaation turvallisuuden tilannetietoisuus ja tilannekuva. Ja miten tämä tiedolla johtaminen liittyy turvallisuuden johtamisjärjestelmään. Ja sitten seuraavaksi vähän semmoisia keinoja, miten me voidaan johtamisella viedä eteenpäin katsovaa turvallisuuden tilannekuvaa ja miten sitä tuodaan niin kuin organisaation eri tasoille. Ja lopuksi meillä on sitten mahdollisuus esittää vähän kysymyksiä ja vastauksia. Ja tämä webinaari tallennetaan, jotta saatte myöhemminkin tätä sitten katsella. Sitä voi myös tilata ja pidetään siellä sitten kamerat ja mikit kiinni tämän esityksen aikana. Ja ajatus oli, että kun teillä tulee kysymyksiä mieleen, niin kirjoittakaa niitä tuonne chattiin, niin me sitten lopuksi käydään niitä läpi. Ja sitten voidaan ihan keskustella myös, niin opetetaan se tallennus siinä kohtaa. Että semmoiset säännöt tähän kohtaan laitellaan. Ja tervetuloa mukaan! ICG Innotiimin turvallisuusjohtamisen tiimiin kuuluu 7 johdon konsulttia. Meitä on Anna Vaihinen, Anssi Juutilainen, Elina Toimela, Jenni Niemi, Juha Kontiainen, Markku Räisänen ja Hanna Lehtola. Ja tällä porukalla olemme pohtineet kovasti, miten turvallisuusjohtamista voisi organisaatioissa kehittää ja viedä eteenpäin seuraaville tasoille. Tänään meillä on puhumassa Markku Räisänen ja minä Elina Toimela. Meillä on aikaisempia turvallisuusjohtamisen verkkoseminaareja myös kuultavissa. Eli meillä on ollut tuossa 23 vuonna nykyaikaisesta turvallisuusjohtamisesta ja tilannetietoisuudesta yhdet tilaisuudet. Sitten viime vuonna Safety Leadershipistä, psykososiaalisesta turvallisuudesta ja turvallisuuskulttuurin kartoittamisesta. Ja tänä vuonna on nyt sitten ollut jo turvallisuuden roadmapia ja työturvallisuuden kilpailutekijänä. Ja on tulossa vielä muutama. Eli jatkossa syksyllä 12.9. on tavoitteet ja mittarit turvallisuusjohtamisessa ja marraskuun 14. päivä ymmärryksen luonti, asenteeseen vaikuttaminen turvallisuusjohtamisessa. Voitte laittaa näitä jo ylös kalenteriin, näitä ajankohtia, niin pääsette sitten mukaan, kun ilmoittautumiset vielä tuolla aukeaa. Näistä osasta on tehty tallenteet ja myös podcastit, joita voitte käydä tuolla meidän nettisivulla sitten katselemassa. Ja jos ei löydy, niin ottakaa yhteyttä, niin autamme etsimään niitä. No niin, eiköhän me mennä sitten aiheeseen. Ja otetaan ensimmäinen asia tässä esille. Markku, miten nykyaikainen turvallisuusjohtaminen ja tiedolla johtaminen oikein liittyy yhteen? Joo. No se nykyaikainen turvallisuusjohtaminen tarkoittaa tämmöisen kokonaisvaltaisen turvallisuuden tilannetietoisen ja tilannekuvan luomista sekä ylläpitoon niin kuin osana normaalia työtä. Ja silloin me puhutaan sekä fyysisestä työturvallisuudesta, psykologisesta turvallisuudesta ja psykososiaalisesta turvallisuudesta. Ja se turvallisuuden tilannekuva on selkeä ei pelkästään tässä ja nyt, vaan myös niin kuin tulevaisuuteen katsovana ja entistä enemmän sinne niin kuin eteenpäin katsovana, että mikä meidän tilanne turvallisuuden suhteen on tässä lähitulevaisuudessa ja miltä se näyttää. Ja tähän me tarvitaan tietoa monesta eri lähteestä, jota me sitten käytämme johtamisen välineenä. Tuossa yksi tehtaanjohtaja
totesi, että kyllä me tuotantoa osataan johtaa, kun meillä on sekunnilleen tarkka tilannekuva sieltä tuotannonohjausjärjestelmä. Meillä on online-tieto myyntiennusteesta, tilauksista, tuotannon suunnitelmista, tuotannon laadusta, määristä, häiriöistä, katkoista, seisokeista, jopa kunnossapidon työkuormasta, suunnitteluasteista ja niin poispäin. Ja hän ihmetteli, että no miten ihmeessä me ei saada niin kuin samalla pieteetillä kerättyä tietoa turvallisuuden johtamiseksi. Se, että kaikki tapaturmat ja vaaratilanteet, ne ei tule niin kuin sattumalta, vaan ne tulee tietyn tapahtumaketjun tuloksena. Ja kaikki, niin kuin kaikki tietää, niin lähtökohtaisesti kaikki tapaturmat ja vaaratilanteet on ennaltaehkäistävissä. Samalla lailla kuin me pystytään ennustamaan, että jos joku asia joko onnistuu tai epäonnistuu. No sitten toinen asia on, että no sitä johdat, mitä mittaat. Eli nykyaikainen turvallisuusjohtaminen perustuu siihen, että me katsotaan turvallisuutta kokonaisvaltaisesti, jossa tekemiseen liittyy aina ennustamatonta vaihtelua kaikilla organisaatiotasoilla. Ja niin kuin, jos keskitytään pelkästään siihen, että no mitä meillä sattuu, ongelmia, vaaratilanteita, häiriöitä, niin aika vähän sattuu. Että yleensähän toiminta sujuu mallikkaasti ja välillä meillä tulee ongelmaa. Ja ratkaisevaa on se, että mitä tietoa me keräämme niistä onnistuneista tekemisistä, joka siis on sitä valtaosaa sitä tekemistä, ja samalla tietenkin meidän pitää kerätä tietoa niistä riskistä, vaaratekijöistä ja entistä enemmän niistä psykososiaalista kuormitustekijöistä. Ja miten me hyödynnetään sitten tätä tietoa siinä johtamisessa ja oppimisessa. Tuossa eräässä johtoryhmätason seminaarissa, jossa oli tuommoinen 50 henkeä paikalla, niin me siinä lämpäkysymyksenä heitettiin porukalle, että kuinka moni on tänään tehnyt turvallisuushavainnon. Ehkä puolet varovasti nosti kätensä siinä, että no joo, varmaan tehnyt turvallisuushavainnon jostakin asiasta. Ja sitten kysyttiin, että no kuinka moni teistä, jotka nosti käden ylös, on tehnyt se havainnon joko olosuhteista tai jostakin teknisestä ongelmasta tai puutteesta. No valtaosa käsistä jäi pystyyn ja sitten tehdään kuinka moni teki havainnon tekemisestä, toimintaan suuntautumisesta, tämmöistä vaaratekijästä tai ongelmasta, niin muutama nousi, ja sitten kun me vielä tiivistettiin, että no kuinka moni on tehnyt omasta toiminnasta havainnon, niin 1 käsi nousi, jäi pystyyn. Ja sitten vielä kysyttiin, että kuinka moni on tehnyt havainnon johtamisesta. Ei noussut enää yhtään kättä. Mihin se johtaminen suuntautuu, jos tieto perustuu pelkästään olosuhteiden vaara- ja riskitekijöihin. Eli tähän me kaikki tiedetään, että 5% tapaturmista johtuu olosuhde- tai teknisistä tekijöistä ja 95% lähtökohdallisesti inhimillisistä tai organisaatiotason tekijöistä. Et tietyllä lailla tämä tiedolla johtaminen on aika monipolvinen juttu, että me niinku mietitään monta kertaa, että no onhan meillä tilannekuva ja tilannetietoisuus turvallisuudesta hyvällä tasolla, kun meillä tehdään paljon havaintoja ja niitä havaintoja käsitellään, mutta vähän tarkemmin kun tarkastelee, niin ei ehkä kumminkaan. Kyllä. Mites Markku sun mielestä sitten turvallisuuden johtamisjärjestelmä liittyy tiedolla johtamiseen? No joo, no tietenkinhän se, että kaikkihan lähtee niin kuin organisaation toimintakulttuurista, niistä talon tavoista, että mehän voidaan niin kuin tämmöistä kulttuuria ajatella, että meillä on tietyllä lailla ne perustat, jossa on se johtamisjärjestelmä ja sitten on se johtaminen ja tekeminen sitten siellä asuu siellä yläkerrassa, mutta ja nämä talon tavat niin ilmenee niin kuin se, että mikä se vallitseva turvallisuuskulttuuri ja miten johtamisjärjestelmä on taas sitten luotu ja miten sitä toteutetaan. Ja turvallisuuden johtamisjärjestelmän rakenne heijastelee siinä organisaatiossa vahvasti sitä johtamiskulttuuria laajemminkin. Ja monessa organisaatiossa se turvallisuuden johtamisjärjestelmä rakentuu ISO 45001 mallin mukaan. Ja meidän havainto on se, että se ei ole saanut ihan samaa asemaa kuin esimerkiksi 9-tonninen ykkönen laatujohtamisessa, kun me puhutaan tiedolla johtamisen mallia. Että aika äkkiä siellä laatujohtamisessa ruvetaan puhumaan Lean Six Sigmasta ja
tilastollisista menetelmistä ja hajonnasta ja viiveistä. Mutta miten tämä 45001, että mitäs me siellä puhutaan? Et silloin tietyllä lailla tämä johtamisjärjestelmäkin ehkä ohjaa meitä toimimaan tietyllä tavalla. No se, jos me mennään tähän nykyaikaiseen tai moderniin turvallisuusjohtamiseen, niin se turvallisuusjohtaminen on integroitu kiinteäksi osaksi organisaation johtamisjärjestelmät. Se on mikään irrallinen palikka, että meillä on tässä Safety Management System, joka niin tavallaan me hoidetaan niitä turvallisuuden toimintamalleja ja prosesseja sen kautta, ja sitten meillä on joku muu johtamisjärjestelmä, jota hoidetaan sitten siellä linjaorganisaation kautta. Sitten turvallisuusjohtamisjärjestelmän niin keskiössä on se tilannetietoisuuden rakentaminen. Ja se, että jos se tilannetietoisuuden rakentaminen rajoittuu vain pelkästään riskien tunnistamiseen, ja siinäkin vain taas sinne fyysisen toimintaympäristön teknisiin tai olosuhderiskeihin, niin me ollaan se tieto on aika vajavaista, että se johtamisjärjestelmä ja sen rakenne ohjaa meitä toimimaan tietyllä tavalla, että se johtaminen suuntautuu vain ja ainoastaan näihin. Ja se toinen ongelmakohta, mitä me ollaan havaittu, niin se tilannetietoisuutta rakennetaan ja ylläpidetään aika vahvasti peruutuspeilistä, eli taaksepäin katsomalla. Havaintojen käsittely, tutkinnat, tapaturmatilastot, kaikki on siellä jo mennyttä tapahtumaa, johon ei kauheasti pysty vaikuttamaan. Ja modernissa turvallisuusjohtamisessa tilannetietoisuus luodaan tästä hetkestä eteenpäin. Ja tämän suuntaaminen siinä johtamisjärjestelmässä on aika vaikeaa, että miten me integroidaan se turvallisuusjohtaminen ja ajattelu osaksi sitä normaalia päivittäistä työtä ja niitä meidän toimintaprosesseja. No sitten nämä perususkomukset rajoittaa meitä aika vahvasti, eli siellä, että miten me mielletään sitä turvallisuutta, että jossakin organisaatiossa on tullut aika monessakin se, että meitä ei työturvallisuustavoitteet, mittarit ja asiat koske, kun me emme ole töissä pajalla siellä tuotannossa. Ja tässä ihan uunituore tilasto viime viikolta taisi olla se, että kuitenkin yli puolet tapaturmista lukumääräisesti tapahtuu toimisto- ja asiantuntijatehtävissä oleville. Ja jos turvallisuusjohtaminen keskittyy pelkästään pajan porukkaan, niin se tilannetietoisuuden rakentaminen ja tilannekuva on vähintäänkin puutteellinen. Ja niin kuin tämä meidän otsikkokin on, niin tässä tilanteessa turvallisuutta johdetaan epätiedolla. Tämmöinen ajatusmaailma, että millä tavalla se turvallisuuden johtamisjärjestelmä ja tiedolla johtaminen liittyy yhteen. Että tietyllä lailla sen järjestelmän pitää tuottaa sitä tietoa, jolla me pystytään sinne eteenpäin katsoa sitä, että missä me ollaan ja mihin me ollaan menossa ja miltä tämä homma näyttää. Joo, sitten Elinalle sulle kysymys, että miten organisaatiossa rakennetaan sitten tämmöinen eteenpäin katsova turvallisuuden tilannetietoisuus, että kun tuossa äsken Suvaahossa puhuin tilannetietoisuudesta, niin miten ihmeessä sitä nyt sitten lähdetään rakentamaan ja vielä eteenpäin? Joo, mä luulen, että tämä on monelle semmoinen päivän polttava kysymys ja tosi mielenkiintoinen keskustelun aihe. Ja jos nyt ajatellaan, että tässä meidän turvallisuusjohtamisen tiimissä on aika paljon erilaista näkemystä ja kokemusta tuolta yritysten organisaatioista, niin me ollaan nyt tehty tällainen ajatusmalli, että mitä kaikkea siihen voisi liittyä. Ja jos nyt ajatellaan tosiaan sitä eteenpäin katsovaa johtamista, niin kuin se pitäisi olla, niin et silloinhan meillä pitää olla se tilannetietoisuus ja sen tilannetietoisuuden niin kuin rakentaminen tehty myös sillä tavalla, että siellä on sellaisia elementtejä, jotka näyttää sinne eteenpäin, että ei pelkästään sitten peruutuspeiliin katsomista, niin kuin sanoit. Ja tämä tarkoittaa sitä, että niitä erilaisia turvallisuushavaintoja siitä organisaatiosta ja ihmisistä ja käyttäytymisestä pitäisi koota kattavasti ja analysoida, jotta me pystytään tekemään sellaista kokonaiskuvaa, että mitä kaikkea tähän itse asiassa liittyy nyt tänään ja mitä se vaikuttaa meidän huomiseen. Ja jos me ajatellaan, niin
Esimerkiksi turvallisuuskoulutukset on yksi sellainen aihealue, joka vaikuttaa siihen, että minkälainen se meidän henkilöstön osaaminen ja pätevyys ja kyvykkyydet on hoitaa niitä asioita ja havaitaanko me sitä, että toimintaympäristössä on jotain muutoksia ja me tarvitaan siihen niin kuin lisää osaamista. Se on yksi tämmöinen aihealue. Sitten aika monet puhuu ihan normiturvallisuushavainnointien tekemisestä ja näin, mutta siihen liittyy monta muutakin asiaa, esimerkiksi se, että miten turvallisuushavaintoja käsitellään ja miten niistä johtaa ja tilastoidaanko me jotenkin, tutkitaanko me sitä, että minkälaisia havaintoja meillä on, minkä laatuisia ne on, miten se käsittely etenee ja johtaako ne toimenpiteisiin oikeasti, että onko meillä niin kuin hyötyä siitä turvallisuushavainnoista. No sitten aika moni ajattelee, että tilannetietoisuus tarkoittaa riskianalyysejä. Joo, tarkoittaa kyllä ja on hirveän tärkeää, että riskianalyysit on tehty kunnolla. Eli se, ettei vaan niin kuin, että no, tehdään vaan tämmöinen yksi turvallisuusriskianalyysi ja se on nyt tehty, homma ok. Vaan se, että me voidaan vähän mennä syvemmälle ja pureutua siihen, että minkälaisia kohteita ja ketkä sitä tekee ja millä tavalla me lähestytään sitä riskien kartoittamista. Itse mä olen havainnut, että kun paras tapa tehdä työturvallisuusriskianalyysi on se, että otetaan ne ihmiset, jotka oikeasti siinä kohteessa tekee töitä mukaan porukalla ja vielä monelta eri tavalla osa-alueelta ja mennään sinne paikan päälle ja katsotaan, että okei, meillä on nyt tässä tällaiset laitteet ja no mitä te tässä teette? No miten sä nostat ton ja mitä sä teet tossa ja katsellaan vähän ympärille, että mitä siitä löytyy. Ja tälleen me saadaan niin kuin tosi kattava riskianalyysi ja sitten sen jälkeen ei ole tyytyväisiä siihen, kun se on tehty, vaan sitten ruvetaan vielä niin kuin arvioimaan, että mitä me voitaisiin tehdä, miten me voitaisiin ennaltaehkäistä. Ja kun näitä toimenpiteitä sitten tehdään, niin myös katsotaan, että ne tulee tehdyksi ja uusitaan se riskianalyysi. Tai arvioidaan jäännösriskejä. Eli se, että riskianalyysit on niin kuin hirveän kiva pieni sana, mutta siihen liittyy ihan älyttömästi asioita. Et sitäkin voidaan niin kuin analysoida pidemmälle. No sitten meillä on erilaisia vuosisuunnitelmia, vuosiohjelmia, ne tulee erilaisista paikoista, strategiasta, riskianalyysien tuloksista ja muualta. Niin toki se, että miten ne edistyy, niin se on yksi tämmöinen niin kuin tärkeä aihe seurata sitä jatkuvasti ja kehittää eteenpäin, että kerästä dataa ja viedään niin kuin eteenpäin niitä ohjelmia. Monissa organisaatioissa tehdään viime hetken riskiarvioita. Se on ihan äärimmäisen tärkeä ennakoinnin työkalu ja suosittelen ehdottomasti kaikkien ottamaan sen käyttöön, mutta sitäkin tarvii välillä vähän arvioida, että minkälainen se on ja palveleeko se sitä tarkoitusta. Että tehdäänkö se oikeasti sillä tavalla, että mietitään niitä asioita vai onko se vaan rastiruttu ja let's go. Eli siinäkin niin kuin vähän semmoista pientä niin kuin harkintaa aina, että onko tämä nyt vaikuttava ja semmoinen, mihin me tämä haluttiin. Turvallisuuskävelyt, älyttömän hyvä työkalu. Ihan millä tahansa organisaatiotasolla voidaan tehdä turvallisuuskävelyitä ja kerätä erilaisia huomioita ylös. Ja sitten sekin, että miten ne toimenpiteet, mitä sieltä löydetään parannettavaksi, että ne menee kanssa maaliin, että ne myös tehdään semmoista seurantaa siihen. Monet käyttää ulkopuolista turvallisuustietoa hyväkseen. Ihan ehdottomasti kannatettava asia, että on se sitten samalla toimialalla jonkun toisen firman tai toisen toimialan, vaikka jotain tapaturmia käynyt, että käydään niitä läpi porukalla, että voitaisiinko me oppia tästä jotain, että meille ei ikinä kävisi mitään tällaista tai vastaavaa, että semmoista viestintää tämmöisestä kannattaa myös viedä eteenpäin. No, monenlaisia katselmointeja on olemassa. Yksi ehkä kaikille tulee ekana mieleen johdon katselmus, mutta muunlaisia katselmuksia myös ja tarkastuksia. Nehän on myös tämmöistä ennakointia ja tilannetietoisuuden rakentamista. Onko meillä jotkut tietyt tarkastukset esimerkiksi laitteille tehty just silleen, niin kuin kuuluu tehdä ja seurataanko me suunnitelmia ja mitkä on ne toimenpiteet, mitä siellä tulee, tehdäänkö niitä ja arvioidaanko niitä. No, aika moni tosiaan katsoo peräpeiliin, tutkii tapaturmia. Se on yksi tämmöinen hyvin niin kuin selkeä asia, mitä tutkitaan paljon, mutta turvallisuustutkintoihin kuuluu muutakin. Eli yleensä tapaturmista tehdään kattavat juurisyytutkinnat ja pohditaan niin kuin pitkälle, että mikä tähän johti.
toki olen joskus törmännyt myös siihen, että ollaan kauhean tyytyväisiä, kun se ensimmäinen syy löytyy. Et pitäisi ehkä vähän myös sitä niin kuin turvallisuustutkintojen menetelmää arvioida, että onko se riittävä vai halutaanko me mennä aina niin kuin syvemmälle ja syvemmälle ja käytetäänkö me monenlaisia erilaisia analyysisysteemiä, että me saadaan riittävästi sitä tietoa. Mutta se, mikä ehkä joiltakin saattaa puuttua, on läheltä piti tilanteiden tutkinta. Et se on ihan yhtä tärkeä kuin tapaturmien tutkinta. Sen takia, että me ajatellaan, että se on niin turvallisuustutkintoja yhtenäisesti sanottuna, jotta me saadaan myös, koska läheltä piti tilanne on vaan sattumalta ei käynyt. Se ei johtanut tapaturmaan, että me niin varmasti myös etsitään niitä syitä sieltä. Ja sitten kun nämä tutkinnat on tehty, niin meidän täytyy tsekata, että olihan nämä meiltä on riskianalyyseissä mukana. Ja että tämmöinenkin steppi sieltä pitää muistaa sit, niin kuin tsekata vielä. Ja trendit. Onko siellä juurisyissä jotain trendejä, mitä meillä on nyt viime aikoina tullut esille? Onko siellä jotain tapaturmia, läheltäpitotilanteita, jotka toistuu? Ja mikä niissä on syynä? Että sekin on semmoista tilannetietoisuuden rakentamista. No minun lempilapsi on tietenkin auditoinnit. Minä tykkään niistä todella paljon ja tilannetietoisuuden rakentamisessa auditointeja pystyy todella paljon hyödyntämään. Eli jos työturvallisuuden sisäisessä auditoinnissa käydään hedelmällistä keskustelua annetusta aiheesta riittävän isolla heterogeenisella porukalla, niin silloin me voidaan saada aikaiseksi todella paljon hyviä näkemyksiä siitä, että mikä meidän tilanne on nyt ja mihin meidän pitäisi mennä. Että sitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää. No sitten on erilaisia kartoituksia, niin kuin henkilöstökyselyitä, haastatteluita, erilaisia turvallisuuskulttuurikartoituksia. Nehän kertoo myös siitä, että mikä meidän tilanne on tällä hetkellä, mihin meidän ehkä pitäisi mennä. Ja nyt jos ajatellaan kaikki, mitä mä nyt tässä höpöttelin, että miten tilannetietoisuutta voisi rakentaa, niin näissä kaikissa on ihan äärimmäisen tärkeää se, että henkilöstö osallistetaan mukaan. Et kun jokainen ihminen on kuitenkin ihan erilainen ja ajattelee eri tavalla, ja silloin se oman näkökulman siihen aiheeseen, että me saadaan mahdollisimman hyvä näkemys, mahdollisimman paljon erilaisia niin kuin nostoja esille, niin silloin me saadaan hyvä kokonaiskuva. Ja oikeastaan me voidaan ajatella, että tämä on tämmöinen työkalupakki. Että se on musta aika kiva ajatus, että tämä on niin kuin työkalupakki, jossa on paljon asioita ja sitten me otetaan sieltä välillä joku asia esille ja tutkitaan tätä ja analysoidaan ja käytetään sitä niin kuin hyödyksi. Että ehkä niin kuin tämmöisellä mä lähtisin rakentamaan tilannetietoisuutta. Ja nyt kun tämä tilannetietoisuus on rakennettu, niin miten Markku sä ajattelet, että mihin organisaation eri tasoilla pitäisi keskittyä, että saadaan aikaiseksi tämmöinen eteenpäin katsova turvallisuuden tilannekuva vielä? Joo, eli lähtökohtana on, että jokainen tekee turvallisuushavaintoja omasta vastuualueestaan käsin. Ja tuun kohta vähän siihen tarkemmin. Ja jos tätä niin kuin havaintojen tekemistä ei tuoda tiedostetulle tasolle kaikilla organisaatiotasoilla, sieltä lattiatasolta sinne johtoryhmätasolle ikään kuin rutiininomaiseksi, niin ei myöskään niin kuin tämmöisiä toimenpiteitä, kun me ei mitään riittävästi havaita, niin emme myöskään sitten voida niihin reagoida tai puuttua tai suunnitella tai tehdä prognoosia niistä kokonaisvaltaisen turvallisuuden suhteen millään mittakaavalla. Ja usein se niin kuin kiinnitetään se huomio kaikilta organisaatioita tasolta sinne suorittavan portaan turvallisuuden edistämiseksi, että niillehän ne tapaturmat sattuu. Ja niin kuin mä tuossa äsken totesin, niin nämä viimeiset statistiikat näyttää jotain ihan muuta. Ja se, että tehdään havaintoja rispaantuneista nostoliinoista niin työntekijöiden lisäksi työjohtaja, tuotantopäällikkö, tehtaanjohtajan tasolla, niin ei todennäköisesti paranna sitä työturvallisuutta kauhean vahvasti, niin kuin, että samoja asioita havaitaan moneen kertaan eri tasoilta tai käsitellään samoja asioita eri tasoilla moneen kertaan. Ja tämä lattiatasolla oleva päivittäinen töiden turvallistaminen, se on niin kohtuullisen yksinkertaista ja suoraviivasta. Eli suunnitellaan työt, arvioidaan riskit, poistetaan riskit, suojaudutaan jäännösriskiltä, tunnistetaan muuttuvissa olosuhteissa olevat vaaratekijät tai sitten otetaan valvontaa siihen lisää, että miten saadaan varmistettua, että silloin kun tulee joku muutos siihen ympäristöön, me pystytään silti
ketterästi ja resilienssisti toimimaan siinä turvallisesti. Ja mitä ylemmäs me mennään organisaatiossa, niin turvallisuusasioiden hallinnan kompleksisuus ja laajuus kasvaa. Ja se on ikään kuin mukavuustekijä niille työjohtajille, keskijohdolle, ylimmälle johdolle jutella niistä sattuneista tapaturmista tai vaaratilanteista tai havainnoista. Ollaan niin kuin kauhean pöörevänä sitten, jos jotakin on sattunut, tai ollaan kauhean tyytyväisiä, kun mitään ei ole sattunut. Se, että tutkimusten mukaan reilusti yli puolet tapaturmista johtuu päätöksistä, jotka ei ole työntekijöiden välittämissä päätöksenteon piirissä. No, tähän johtaa siihen, että keskijohdon, eli se työjohdosta ylöspäin, niin pitäisi keskittää enemmän huomioon, mikä on heidän päätöksien vaikutukset kokonaisturvallisuuteen. Eli mitä niistä päätöksistä seuraa ja mitä niistä seurauksista seuraa. Eli vähän niin kuin ajatella kahden kukkulan taakse sitä, vähintäänkin sen, että miten resurssoidaan ja aikataulutetaan asioita. Että luodaanko me sellainen tilanne sillä päätöksenteolla, joka sitten ikään kuin tietyssä tilanteessa se henkilön havaintokyky tai huomiokyky herpaantuu ja se tapaturma sattuu siitä päätöksestä johtuen, että me ollaan tehty tiukka aikataulu tai tehdään sitten niin kuin ylipitkää päivää tai mitä tahansa. Se on aina niin kuin johtamispäätös. Ja työjohtaja kannattaa tehdä niitä havaintoja esimerkiksi siitä, että missä määrin hänellä on mahdollisuus käsitellä niitä turvallisuusasioita oman porukkansa kanssa. Tuossa on aika monessa organisaatiossa saneerattu ja veivattu työjohtoalueita niin, että yhdellä työjohtajalla saattaa olla 50 alaista. Ei mitään mahdollisuutta. Eli ylinjohto on tehnyt päätöksen, että näin toimitaan. Ei mitään mahdollisuutta niin kuin käsitellä niitä turvallisuusasioita, lähijohtaa sitä tekemistä. Tai ylipäätään, että missä tehtyjen havaintojen käsittelyä porukan kanssa, että mitä me näille tehdään, mikä on meidän omissa käsissä, mitä me voidaan tehdä näiden asioiden äärellä ilman mitään investointeja tai rahaa. Te aina potkasta sinne yläkertaan niitä asioita, että voiko pitäisi rakentaa koko saitti uusiksi. Ja se, että mikä on tämmöisen esimerkiksi kiiretoimituksen turvallisuusriskit, että tehdäänkö niin kuin, että meneekö se, niin kuin jossakin oli statistiikkaa tai kyselyä taisi olla nolliksessa, että edelleen se suurin pulma on se, että se tuotanto taikka se liiketoiminta menee sen turvallisuuden edelle. Että tehdäänkö tämä kiireesti vai tehdäänkö tämä turvallisesti, niin ne ei saisi olla niin kuin toistensa peilikuvia. Ja se, että esimerkiksi niin suunnittelupäällikön osalta, että tehdään havaintoja siitä, että missä määrin suunnittelu on onnistunut turvallistamaan valmistuksen ja kokoonpanon. Ja tuossa oli yksi turvallisuuspäällikkö, joka teki havainnon, että esimerkiksi tutkintaprosessista, että me kyllä tutkitaan näitä, mutta me ei tehdä jälkiarviointia vaikuttavuudesta, että kun me ollaan niitä toimenpiteitä tick in the box periaatteella tehty, että nämä korjaavat toimenpiteet on tehty, mutta standardin mukaankin pitäisi arvioida vaikuttavuutta. Me ei tehdä tätä. Hän teki kirjatun turvallisen havainnon tästä. Silloin se turvallisuuspäällikkö tekee oikeista asioista sen havainnon niin omalta vastuualueeltaan käsin. No mitä sä sitten näet, että mihin johtoryhmän pitäisi keskittyä? Niin, että onko se kauhean hyvä ja hyödyllistä niin johtoryhmässä jutella niistä samoista rispaantuneista nostoliinoista ja tapahtuneista tapaturmista, vai mikä on meidän turvallisuusjohtamisjärjestelmän prosessien ja toimintamallien toimivuus, mikä on niiden suorituskyky ja miten me sitä tullaan ehkä vähän myöhemmin siihen, että miten me sitä mittaroidaan ja mihin me keskitytään siinä. Onko meillä, miten tämä liittyy siihen meidän kokonaisuuteen ja meidän liiketoimintastrategiaan. Ja miten me parannetaan meidän turvallisuutta ja liiketoimintaa ja kannattavuutta yhdessä. Mitä trendejä meidän pitäisi ottaa huomioon, mitä maailmalla tapahtuu, mitkä on semmoisia asioita, jotka meille tulee niin kuin vastaan, joko niin, että meidän asiakkaat vaatii tai meidän omistajat tai rahoittajat rupeaa vaatimaan meiltä, jotta me voidaan toimia tässä liiketoimintassa. ESG ei ole mennyt mihinkään. Vaikka Trump niin jotakin muuta väittää, että tämä vastuullisuusteema on edelleen aika vahva. Työturvallisuus on yksi osa sitä vastuullisuutta. Mikä vaikuttaa meidän kilpailukykyyn? Mikä on tämä työturvallisuusjohtamisen vaikutus meidän vetovoimaan tai pitokykyyn saada uusia lahjakkuuksia sisään? Aika moni organisaatio kamppailee senkin äärellä, että niillä on rekrytointivaikeuksia. No minkä ihmeen takia?
Suomessa on 300 000 työtöntä. Että kyllä mä niin kuin, aika monta asiaa, niin kuin, että mihinkä niin kuin johtoryhmän pitäisi keskittyä. Ja joo, tässä pääsee ihan vauhtiinkin, mutta mutta se, että no jos mennään Elina taas siihen, että no mitkä on ne keskeiset kysymykset, mitä pitäisi ratkaista, me puhutaan tiedolla johtamisesta, niin miten sä näet sen? No joo, siis tosiaan tiedolla johtamisen peruskysymykset pitää niin kuin pohtia ehkä siitä, että missä me ollaan, että tavallaan, että mikä organisaatiotaso se on. Mä itse näkisin, että ehkä niin kuin ylinjohto, niin heidän pitäisi pohtia, että mitä meidän tulisi luoda ja hyödyntää turvallisuuden kokonaisuuden tilannuskuvaa ja mitä mittareita me tarvitaan siihen eteenpäin katsovaan johtamiseen. Että se on niin kuin ehkä heille se peruskysymys, että tiedetäänkö me nyt oikeasti, missä ollaan. Ja sitten taas keskijohdolla ehkä niin kuin se, että mikä on meidän rooli sen tiedon synnyttämisessä ja välittämisessä eteenpäin ja miten sitä tulkitaan ja miten tulevaisuutta ennakoidaan. Tämmöinen kysymys olisi niin kuin heille. Ja sitten jos mennään siihen suorittavaan portaaseen, niin heille se peruskysymys voisi olla, että miten varmistetaan, että meillä on oikea-aikainen ja relevantti tieto kunkin hetken ja erityisesti sen lähitulevaisuuden riskeistä ja kuormitustekijöistä. Et ehkä näillä mä lähtisin niin kuin peruskysymyksillä niin kuin eteenpäin. Joo, eli tähän niin kuin monta kertaa johtamisessa niin kuin, ja tämän hahmottamisessa niin pitäisi ensin miettiä ne kysymykset, oikeat kysymykset, mitkä meidän, eikä niitä oikeita vastauksia lähteä heti miettimään. Ne on hyviä ehkä ja ovat oikeita kysymyksiä. Niin, no sitten, miten käytännössä tiedolla johtamista voidaan sitten soittaa? Mikä on se pihvi sitten, että tavallaan nyt kun ihmiset on tullut tähän webinaariin, niin mikä on tämä webinaarin pihvi? Joo, jos ajatellaan, että tiedolla johtamista sit sovelletaan organisaation eri tasoille, niin meidänhän pitää niin kuin pohtia se, että mitä tietoa milläkin organisaatiotasolla tarvitaan. Et jos me puhutaan vaikka ylimmästä johdosta, niin totta kai se tarvitsee sitä strategisen tason tietoa ja operatiivinen johto tarvitsee sitä operatiivisen tilanteen tietoa. Ja sitten taas siellä kentällä ehkä niin kuin enemmän sitä käytännönläheistä ja niin kuin sitä, niin kuin, että mitä me nyt tehdään. Tietoa. Että siinä mielessä tämä on niin kuin hyvä kysymys, että mitä tietoa kukin tarvitsee eri organisaatiotasoilla. Ja jos nyt lähdetään vaikka siitä ylimmästä johdosta liikkeelle, niin kyllä niin kuin ne keskeiset turvallisuustrendit ja turvallisuusmittareiden indikaattorit on semmoinen yksi, mitä varmasti niin kuin ylin johto katsoo. Ja sitten se näkymä siihen, että minkälaisia riskejä ja mahdollisuuksia meillä on ja mikä se tilanne niin kuin siellä on. Ja niin kuin äsken sanoit, Markku, niin toi investointien ja päätösten vaikutus turvallisuuteen on ihan hirveän iso asia ja jotenkin semmoinen, mikä on vähän ehkä unohtunut, tai se hyvin usein unohtuu siinä tilanteessa, mutta se pitäisi niin kuin aina muistaa ottaa mukaan. No sitten tietenkin turvallisuuskulttuurin tila ja sen kehityssuunta, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan. Ja näitä tietoja voisi mitata esimerkiksi roadmapilla, että joku semmoinen yleensä on organisaatio, että miten se edistyy ja onko meillä poikkeamia siihen edistymiseen liittyen tai onko jotain semmoista, mitä sieltä pitäisi nostaa. Ja toki miten työturvallisuusjohtamisjärjestelmä toimii. Siellähän on tietenkin kuvattu turvallisuusprosessit ja niiden suorituskykymittarit, mitä ne kertoo meille, mitä palautetta kentältä tulee, mitä auditoinnit kertoo ja niin edelleen. Että se kokonaisuus on yksi tosi tärkeä mittari. No sitten ennakoivaa turvallisuustyötä tehdään, niin minkälaisia tuloksia sieltä tulee. Ja turvallisuuskulttuurin kypsyys on yksi tämmöinen tärkeä mittari. No sitten minkälaisia kustannuksia turvallisuus meille tuo, entäs tuottoja, jos osataanko me niin kuin arvioida sitä niin kuin oikeanlaisesti. Ja sitten tämmöinen aika relevantti, joka monella on tämä tapaturmataajuuden trendit ja sitten se, että mitä se tarkoittaa se trendi, että sen niin kuin ajatus niin kuin sillä tasolla myös. Ja sitten jos me mennään sinne operatiivisen johdon puolelle, niin siellä niitä tietoja esimerkiksi osaston turvallisuustilanteesta ja riskeistä saa. Ja poikkeamat ja läheltä piti tilanteita, niiden analyysit, nehän on semmoinen tärkeä aihe, mistä saa tietoa. No, työolosuhteet, kuormituksen seuranta,
on myös tällaisia aiheita. Sitten turvallisuusohjeiden ja turvallisuusmenettelyiden noudattaminen on semmoinen hyvin tärkeä tieto, millä pystytään menemään eteenpäin, ja se kertoo jostain muustakin kuin johtamisesta. Sitten tärkeimmät mittarit näille voisi olla esimerkiksi suunnitelmien toteuma-aste, havaintojen ja läheltä-piti-tilanteiden trendi ja status, eli se, että miten toimenpiteet siellä etenee. Sitten riskinarviointien tulokset, ja muistetaan, että siellä pitää olla mukana ne psykososiaaliset tekijät aina, jotta se on niin kuin kokonainen ja vaikuttava. Ja sitten työtyytyväisyys ja työkuormituksen niin kuin tilanne tällä hetkellä. Siihen on monenlaisia mittareita olemassa. Ja täälläkin myös tämä ennakoivan turvallisuustyön toteuma-aste on tärkeä mittari. No sitten jos me mennään tuonne suorittavan portaan puolelle, niin siellä tarvitaan tietoa siihen reaaliaikaiseen nyt käytännönläheiseen työhön. Eli mitä nyt juuri tällä hetkellä tapahtuu. Eli siellä niin kun riskikartoituksen tosi tärkeä asia, että mitä riskejä tähän mun työhön liittyy ja mitkä on ne ohjeet, jotta mä voin tehdä sen turvallisesti ja löydänkö mä ne. Vaaran paikat, tulevat vaaratilanteet, niiden suunnitelmallisuus. Oikeat työtavat, ja tähän liittyy tietenkin se suojavarusteiden käyttö ja onko niitä saatavilla. Sitten havainnot ja poikkeamat on tietenkin tosi tärkeä aihealue niin kuin suorittavalle portaalle, että niitä osataan tehdä, siihen on mahdollisuus ja on myös tietoisuus, että mikä on niiden tärkeys. Ja jos ajatellaan, mitkä ne suorittavan portaan tärkeimmät mittarit voisi olla reaaliaikaisen ja käytännönläheiselle tiedolle, niin kyllä ne havainnot ja poikkeamat ja viime hetken vaaranarvioinnit on varmaan se tärkein, mikä nousee ylös, ja niiden raportointiaste voisi olla esimerkiksi se mittari. No sitten meillä on tietysti niitä ohjeita ja suojavarusteita ja niiden käyttöastetta ja noudattamista voidaan jotenkin niin kuin itsearvioinnilla arvioida. Ja sitten ehkä tämmöistä suorituskykyä, töiden keskeytymättömyyttä, suunnitteluasteen toteumaa. Että ehkä niin kuin tällaisilla voisi niin kuin pohtia sitä, että miten sitä eri organisaation tasolla voisi soveltaa. Joo, ja nyt kun meillä on tämmöinen kattava lista täällä, niin Markku, millä keinoilla siirrytään sitten epätiedolla johtamisesta sinne tiedolla johtamisen puolelle? Joo, eli se epätiedolla johtaminen niin on dark side of the force. Eli se, että kerätään tietoa suppeasti tai vai osasta kokonaisvaltaiseen turvallisuuteen liittyvistä tekijöistä, ja pahimmillaan ei kerätä mitään tietoa, vaan ollaan täysin reaktiivisessa muodissa. Niitäkin taloja vielä löytyy. Ja sitten toimitaan, kun se tapaturma tai vaaratilanne ilmenee no sitten puutteellinen tai virheellinen se tieto vääristää. Eli esimerkiksi osa henkilöistä tekee vain aktiivisesti kirjattuja havaintoja, silloin jää aika paljon havaitsematta. Eli jos se nyt niin tavallaan tuotantoväestäkin vaan osa tekee ja sitten todetaan, että sitten me ei niin tehdä siellä niin omasta, niin viittasin siinä aikaisemmin siihen, että jokainen tekee sieltä omasta vastuualueestaan käsin niitä havaintoja. Ja sitten tämä määrä ei ole laatu sinällään, vaikka joskus kuulee niin väitettävän, ja itsekin niin joskus väittänyt. Ja tietyllä lailla näiden havaintojen määrän kytkeminen bonuspalkkioksi niin on kyllä meidän mielestä aika niin kuin huono idea. Eli se niin bonuspalkkion määrään sidottuna johtaa virheelliseen tilannekuvaan. Eli tavallaan sitten aina kun vaihteessa on paljon letkuja lattialla, että lisääkö se turvallisuuden tilannetietoisuutta ja tilannekuvaa. Sitten tämä heikko tiedon keruu ja analysointi voi tarkoittaa sitä, että kerätään havaintoja vain fyysisistä ja teknisistä olosuhdetekijöistä, ja niistäkään ei analysoida sitten niitä trendejä, että mitkä meillä toistuu tai mitkä meillä on niitä kriittisissä kohteissa olevia, jotka voi potentiaalisesti johtaa sitten vakavampiin juttuun. Tiedonkulun heikkous, lähestulkoon kaikki henkilöstökyselyt todistaa sitä, että tiedonkulussa on parannettavaa. Esimerkiksi se havaintojen tekijä ei saa mitään tietoa siitä, että mitä hänen havainnoilleen tapahtuu, että mitä sitten niin seurasi, ja jos jotain on päätetty, niin miten ne asiat etenee tai miksi joku asia ei etene. No tämä subjektiivisuus, intuitio, eli mennään mutuperiaatteella, lempisyyt ja syylliset löytyy helposti. Ja sitten se niin johtaa äkkiä siihen, että syylliset löydetään ja syyllisiä rankaistaan.
silloin ollaan ehkä siellä väärän tiedon omenapuun alla. Tämä sitä johdat mitä mittaat, eli jos tavoite on nollatapaturma pelkästään, niin se johtaa helposti siihen, että jos kauheasti sitä toitotetaan, että meillä on tavoitteena nollatapaturma ja ollaan kauhean ylpeitä, kun on 2 vuotta oltu ilman tapaturmia ja sitten ruvetaan vähän raaputtaa pintaan, niin niitä on piiloteltu niitä tapaturmia tai niitä on sitten väärennetty vapaa-ajan tapaturmiksi tai sitten korvaavan työn käytäntöä osataan soveltaa erittäin luovasti. Ja tämmöisellä epätiedolla johtamisessa niin niistä virheistä ei opita. Eli ollaan siellä loppujen lopuksi aina niin kuin maailmassa, että etsitään syiden sijaan syyllisiä. Ja niin tämmöinen nollatapaturmatavoitekin niin voi sitä reppana, joka ei sitten enää pääse sitä pakoon, että lanssi tulee paikalle, niin sitten hän niin kuin pilaa kaikkien bonukset, vähintäänkin siinä niin kuin tämä tapaturman kohdannut kokee syyllisyyttä, jos ei sitten vielä koko organisaatio syyllistä päälle. No sitten tämä tiedolla johtamisen valoon, eli kaikki lähtee siitä, että turvallisuus laitetaan strategiseen keskiöön osaksi kilpailukyvyn rakentamista ja ylläpitämistä. Tästä voisi puhua pitkään. Viime viikolla oli vastaavassa webinaarissa, mutta tavallaan se selkeä turvallisuuden toiminnallinen visio ja pitkäjänteinen kehittämisen tiekartta, se roadmap, mikä oli siellä mittarinakin tavoitteineen, ja monipuolinen ja kattava tiedonkeruu, turvallisuuden tilannetietoisuuden rakentumista, mitä Elina tuossa näytti sitä työkalupakkia, mukaan lukien ne onnistumiset ja ne psykososiaaliset kuormitustekijät, eli tiedolla johtamisen toimintamallit ja prosessit, joka generoi jatkuvasti niitä jatkuvan parantamisen toimenpiteitä kaikille organisaatiotasoille. Eli se suunnittelupäällikkökin saa palautetta siitä, että miten meidän pitäisi tehdä ne prototyyppien suunnitelmat niin, että se valmistus on sitten turvallista, ettei siinä jouduta sitten roikkuun pää alaspäin maan ja taivaan välissä. Ja viestintä, kommunikointi ja vuorovaikutustaidot keskiöön. Eli tiedonkulun suurin este on intranetti. Eli työnnetään asioita intranettiin ja ollaan kauhean niin kuin tyytyväisiä, että me ollaan kauheasti viestitty. Ne ei olla kyllä viestitty, kun me ollaan työnnetty ne tiedotettu intranetin kautta. Ja johto, keskijohto, esihenkilöt, ne ulkoistaa tämän pois siitä lähijohtamisesta ja vuorovaikutuksesta. Eli on niin kuin hemmetin helppo olla sähköpostijohtaja tai intranetjohtaja ja niin kuin kuvitellaan, että tämä asia menee jakeluun, kun se vaatii sitä, yhteinen ymmärrys vaatii sitä yhteistä vuorovaikutusta ja sitä osallisuuden kokemusta, osallistamista. No se tehtyjen päätösten ja toimenpiteiden vaikuttavuuden arviointi, eli just tämä niin kuin se turvallisuuspäällikön oma havainto, että me kyllä tehdään näitä otsahiessä näitä tapaturmatutkintojen toimenpiteitä, mutta me ei yhtään katsota niitä, että no vaikuttaako ne mihinkään, vai onko ne jälleen kerran tämmöinen tick in the box -tyyppinen, että kun meitä vaaditaan tutkinnat ja tutkintojen osalta juurisyy pitää löytää ja toimenpiteet pitää suunnitella, niin mehän pojat tehdään niitä. Mutta ei yhtään pysähdytä miettiä, että no parantaako tämä meidän tilannetta. No se, että miten niin kuin erityisesti ne organisaatiotason päätökset vaikuttaa ja arvioida sitä sitten, niin kuin, että kun tehdään johdossa niin kuin päätöksiä, niin niillä on aina seurauksia ja niillä seurauksilla on taas seurauksia. Eli parhaimmillaan niin kuin johdon sitoutuminen siihen kokonaisturvallisuuden kehittämiseen ja johtamiseen näkyy siinä, että heidän omassa esimerkissä, että he rupeavat tekemään havaintoja heidän omasta toiminnastaan. No miten me tässä johtoryhmässä, kun me tehtiin nämä päätökset, niin miten me arvioittiin niitä vaikutusta kokonaisturvallisuuteen, kokonaisvaltaiseen turvallisuuteen. Ja jos havaintoidaan, että no ei mitenkään, no miten meidän kannattaa seuraavan kerran tehdä se päätös ja valmistella se päätös. Eli siinä on, me puhutaan aika isosta tämmöisestä ajattelutavan muutoksesta turvallisuusjohtamisessa, että mitä me johdetaan silloin, kun me johdetaan turvallisuutta. Kyllä, just näin. No hei, tässä varmaan nyt tosi moni intrafani koki piston sydämessä, mutta toi on ihan totta mitä sanoit kyllä. Miten sä Markku vetäisit yhteen tästä, mitä me ollaan nyt keskusteltu aika paljon tilannetietoisuudesta ja tiedolla ja epätiedolla johtamisesta, niin mikä se olisi meidän pihvi, hei?
Niin joo, toinen pihvi. Eli tietyllä lailla nyt niin tavallaan se, että mikä tässä olisi niin semmoinen, että mitä kannattaisi jäädä mieleen. Eli Mm. se oikea tilatietoisuus kaikilla organisaatiotasoilla, eli taas se, niin kuin, että ei pelkästään keskitytä sinne niin kuin suorittavan portaan tekemiseen. Ja vieläpä se, että me niin kuin ruvetaan miettimään niitä, että no, että miten me katsotaan eteenpäin. Että aika paljon pystytään sitä, että on entinen kunnossapitopäällikkö, niin aika paljon pystytään niin kuin suunnittelemaan asioita eteenpäin ja miettimään, pohtimaan niitä, että mitä meillä tulevaisuudessa tapahtuu ja miten me varmistetaan se tekemisen Mm. turvallisuus. Jos kaikki tulee yllärinä, pyytäjänä yllättäen niin kuin entiselle pääministerille, niin ei meillä niin kuin se eteenpäin katsominen hirveästi ole niin kuin siinä toimintamallissa. Mennään niin kuin kiveltä kivelle. No, se turvallisuudelle tiedolla johtaminen lähtee sitä strategiasta, että silloin kun tämä tehtaan johtajan niin lausunto siitä, että kyllä meillä on, meillä on liiketoimintastrategia, josta me on johdettu tuotantostrategia, ja kyllä me sitä johdetaan. Kyllä sitä tietoa syntyy. Meillä on erilaisia online indikaattoreita ja mittareita, joilla me kerätään tietoa ja johdetaan sitä sinne strategian suuntaan. No missä se turvallisuus on tässä strategiassa? Oikeat mittarit ja niiden mittareiden käsittelyfoorumit, että mitä käsitellään johtoryhmätasolla, mitä käsitellään osastopalaveritasolla, mitä käsitellään päivittäisjohtamisen tasolla siellä kentällä. Mitkä on ne asiat, mitkä siellä on että me luodaan se tilannetietoisuus ja sen pohjalta rakennetaan se koko organisaation tilannekuva. Ja tiedolla johtaminen johtaa taas sitten siihen, että me pystytään arvioimaan vaikuttavuutta ja päästään sitten niin kuin siihen jatkuvan parantamisen ja jatkuvan oppimisen luuppiin. Että meillä on tietyllä lailla se mittatikku olemassa, että meillä on tietoa, faktatietoa siitä, että missä me ollaan, ei arvuutella ja tehdä oletuksia ja mututietoa, että musta tuntuu taikka muuta, vaan niin päästään ihan oikeasti niiden asioiden äärelle ja nähdään se, että mistä se siipikarja suihkii Juuri sitten. näin. Joo, tämä oli hienosti vedetty yhteen. Kiitos Markku kovasti ja kiitos hei sinulle, että olit mukana ja kiitän sekä Innotiimin turvallisuusjohtamisen tiimin puolesta ja kaikkia, että olitte mukana ja me toivotetaan nyt sinulle oikein turvallista loppupäivää. Ja seuraavaksi lopetamme tässä tallennuksen ja siirrymme käsittelemään kysymyksiä.